No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja sitten ovat vuorossa Massikan tutkimusretket ja osa 11 ja Kouvola. Tänään siis Kouvolaan ja kello on 19.24 ja sitten tänään 25. päivänä tammikuuta. Ja tästä tehdään puolen tunnin videokorkeutta. No sen tiedä tehdä. No, sanotaan nyt pyöreästi puoli tuntia. Valitettavasti kuitenkaan niin iso alue. Joo. Kesäaika kuluu. Joo, tässä on Kouvola. Kouvolaan kuluu Kouvola ja Kuusankoski. En tiedä, onko nykyään Valkealla Kouvolaa. En oikein nyt ole selviä tässä, kun ei ole Uudellamaalla tämä paikkakunta Kouvola. Oletan kuitenkin, että Valkealla on Kouvolaa ja sen takia on myöskin sitten se Vekaranjärvi. Se on se, missä päin se Vekaranjärvi sitten on. Tai ihan tuon päin. Siis kuvitellaan niin, että Valkealla on Kouvolaa myöskin. Missä se Valkealla oli? Kouvola oli tossa. Valkealla on tossa. Eikö se Vekaranjärvi kuulu Valkealaan? Se olisi noin kaukana. Tuohikotti. Joo. Ja Utti. No joo, tällainen Valkealla. Valkealla ja Kuusankoski on ainakin keskuskaupunki. Otetaan näitä paikkoja nyt ensiksi. Otetaan teille kattoa tehdä. Ne voitte joku olla vaikka kotoisin tää Kouvolasta. Otetaan nyt Kouvolan keskustasta. Ensin mennään tuolla Kouvolan keskustaan. Tuosta mentiin Kouvolan keskustaa. Kattelee täällä, ketkä onnekkaat pääsevät videolle. Papparainen, siinä olet päässyt Massikka 61 videoille. Sillä kouvolalainen. Sitten siellä on jotain vanhempi naishenkilö ja sitten joku kaljatuopin ääressä oleva sinitakkinen. Siellä on auto ja missä sitten naiset on? Sitten nainenhän se vanhat ja tuossa on joku papparainen. Heillä ei taas koodata. Mitäs mä tuonne päin? Eläkeläiset tää keskustas. Siinäkin on eläkeläisiä päiväaikani. Onks toi kielen? Aika vanhan näköinen. Matkapojat lukee siellä. Säästöpankki. En tiedä missä päin olisi olla, en tunne koko Kouvolaa. Mä olen siellä joskus kauan sitten ollut. Tää on kerrostaloja kyllä. On vähän samanlaista kuin siellä Australiassa. Äsken koki. Tossa on jotain, että ihan vähän joku matkalainen tai kouvolalainen. Siellä on tori. Tori takana, tuolla on jotain. Siellä on täällä yritysliikkeet, tuossa on ostoskärryjä. Siellä on vanhempi naisenkilö. Täällä asuu Kouvola. Joo. Tässä me siirtäis vähän nopeutetusti tänne. Minä lähden eteenpäin. Mitäs miehiä siinä olet? Nyt joudutte. Nyt joutu kuule minun videolle. Te tyypit joudutte. Heput siellä. Heput joutu, semmoista se on. Siellä on joku odottelee linja-autoa. Ja sitten nämä täällä. Siellä on kaksi naista siinä. Alright, tuolla pyörätyyppi. Tuossa toi autossa oleva, toi joku muijalle autolla. Näin jää muija. Joo, mennäänpäs tosta. Mites tää on? Ravintola. Ravintola. Siinä on tämmönen ravintola. Joo, mennäs tosta vähän sen taivaalle. 3D, se on toi ravintola tossa kohdalla. Ei mennä sinne halua. Se on kivimiehen kadun ja liikemiehen kadun risteyksessä on joku ravinteeri. Siinä on Kouvolan asema. Olisin vaan junalta ja sitten kun mä oon Imatraa käynyt, kun mä oon sukulaisia Imatraa. Niin. Siinä on myös käynyt Lappeenrannassa, käynyt yhtä aikaa yhden naistuttavan luona. Nuorena miehenä. No Pimun luona. Naispimu. Yhden, sanotaan vaikka Mari. Oikea nimikin on Mari. Niin, sukunimeensa. Yhden Marin luona kävi. Sen verran voi paljastaa.
jos vaikka on kuus kattoo nyt videot ja tiedän se tuot Pakepuukin kautta löytänyt tän mun videon, niin sehän on hyvin mahdollista. Onks toi joku teollisuusalue tossa? Onks tää nyt Australiassa? Tässähän on tämmönen kai. Tämmönen. Ja ihan ei oo liikkeet samaa koko luokkaa kuin siellä Australiassa. Oo, tossa on joku naikkonen. Onks se vie siin? Oo. Punapää. Ei oo ihan Tarja Halonen. Melkein. Samanlainen oli valokärki. Tossa noin, siinä on vähän on. No turistit siellä kävelee. Joo, pannaan tänne päin. Tossakin on joku äijä kävelee. Joo, tämmöstä se on. Autokorjaamo löytyy. Joo, tämmöstä siellä on joku Lumon. Mikä? Lumon niminen firma, koska kuulukka. Lumonist. Aika Lumon. Lumoni. En millään kaikkia voi, ho. Sitten täällä on joku tämmönen merkki. Selli. Ihan vierasta nimi. Aika iso viri. LVI. Voimansiirto. Työkaluja. Hei, siellä on tossa seuraava osasto. Joo, Agrimarketihan me nyt tiedät. Hei, tuolla on raktoreita, mä haluan raktoreita. Vau, jontikoit, se rivi. Tännästä näkyy jo. Siellä on lisää jontikoit, vartioitu. Tuolla on maatalous, hei, tuolla on tommos. Tänne vähän tonnemmaksi. Vähän tonnemmaksi vielä, tonnemmaksi. Mitäs täällä on, tossa on tommosia koneita. Jotain hakettimia. Tuossa on iso kasa lanoja. Tuolla on kaikki. Tuolla leikkoo puimureit tuolla hallissa. Akkerimarkin leikkoo puimureit. Siisti näköinen. Maatalouskaupat on aina kivoja. Tuolla on puimureit. Tuolla on komioita. Tuolla on hyvinkin komia. Komia. Joo. Pääseekö tuonne millään lähemmäksi? Mutta aina pitää sitä lähellä. Hei, siinä on puimuri. 6,80. Sampo Roselevi 608, tommonen siisti puimari. Joo, semmonen kiva omistaa. En rahaa jo nostaa. John Deere, sit vois viljaakin vielä. Mitäs täällä on? Siellä on lanat. Joo, siellä on kaikenlaista. Siellä on raktoreis rivi. Siellä ne seisoo turhan panttina. Antakaa mulle ilmaisiksi. Paljon on turhan panttina, auto kiitos seisoo ihan turhan panttina, niitäkin voisi käyttää. Sen sijaan ne seisoo siinä turhan panttina. Ihan uuden näköisiä autoja, jos rekistereit niitä autoja. Ihan turhan panttina seisoo siinä. Joo, ihan paljon seisoo tää kauppojen piirhe, ihan turhan panttina, niitä voisi hyöty käyttää paljon enemmän kuin niitä panisi liikkeeseen, niin kuin sille, että tämä maaseudu olisi käyttöön. No se jännä, kun ne seisoo kaupungin siellä ihan turha panttina. Kauhea hinta lätkästy päälle, kun maalla niitä voisi käyttää. Joo, no tässä meidän täytyisi nyt kääntyä. Käpylä, mikäs tää, onko tää se Kouvola? Mites tää kääntytään? On se toi Kouvola. Tää on jotenkin kääntynyt taas ihan ylös alas. Tääkin, niin tää on kova. Tuolla on se Kuusankoski. En ole ollut koskaan Kuusankoski. Hei, omalla autolla on käynyt Kuusankoski. Sunkin joskus käynyt kauan sitten omalla autolla tein semmonen kiertoajelun. Voi olla, että on käynyt kerran elämässäni. Oli nuorena harrastin semmoista, että paikkakunta pongaamista. Nyt mennään Kuusankoskille. Ei tää nyt ihan kuollua. On tää jotain ihmisiä täälläkin. Minä ajattelin, että tää on ihan kuollut paikka. No tää vaikka mitä. Tää on paljon. Mennäs tonne päin vähän tonne keskelle päin. Tonne noin. Siinä on ihmiset taas siin. Tästä on hyvä. Ei, nyt lähes sinne taas seikkailemaan. Tää on ihan helvetin hullu. Se aina seikkailee tuolla yhtäkkiä lähtee. Ja joku kattelee, ihmettelee, että me täällä vaan, tässä on joku liikenne ympärä. Tämmönen vaan, paljon on täällä Kuusankoskeltakin tavahtaa. All right, mennään Kuusankoskelta pois, oltiin siellä.
Sitten me mennään sinne, mikä se valkea oli, missä se on. Tää on taas ylös alas tää kartta. Ei oo kysytä. Eikö on se näin päin? Tossa on... Mennään tuo Utis, täällä on se sotilaslentokenttä. Tää on tää Utin helikopterikenttä. Kenttä, täältä voi näin katella vähän se. Pystyykö tätä päästä? Onko tässä mitään mahdollisuutta päästä mikään lähellä? Ei oo. Lähin tie on tuolasti. Ei, ei, älä mene sinne päin, älä mene sinne päin. Tohonko pääsee? Tähänkö päässyt? Tohon päästi. Aika paha. Keskelle tänne. Tää voisi katsoa lentoa. Tän tulee jotain rekkoja. Putti, siinä tulee, siinä on kai kielta. Tuonne ei taas päästä. Se on jotain kielta, siellä on sotilasalue kielta. Tuolla on jotain halleja. Nyt pestään paremmin katsoa taivaan päin tätä hommaa. Saadaan paljon paremmin tästä. Tätäkään pystyy tarkentamaan enemmän. 50 metriä. Australiassakin oli parempi. Australiassakin päästiin lähemmäksi. Siinä on sotilas, jotain sotilaselikopteri tuossa. Täällä on lisää. Täällä on vaan estetty, ettei pääse. Miten se hyödyttää Utin lentokenttä? Mites täällä on? Täällä on... Täällä on... Pääsen lähemmäksi. Ei pääse, ei. Alright, ei päässy vähemmäs. Uttiputtia. Missä se valkeala? Käydä siellä valkealasta. Valkea on taajamas. Mennästä on valkealaista. Valkealaista. Siihen, panna siihen valkealaan. Onko tuttu paikka? Onko kukaan valkealasta? Töyrytie. No en tiedä. Panna vaan se tonne päin. Tää päin. Onko täällä? Ei vittu hyntä. Tää on siis ihme homma, koska aina lähtee joku. Mä tänne. Mikä tää on? Mikä tää on? Onko tää joku koulu? Onko tää teidän koululaista? Mikä siellä on lukio? Onko kukaan teistä, onko katselut käynyt Valkealan kunnassa? Lukio. Siinä on teidän lukio pääsi videolle. Ajatelkaa, nyt on kuule, nyt torilla tavataan, kun lukio pääsi videolle. Siellä on mopopoikia, mopot. Kenenkäs onnekaan mopo on tässä kuvassa. Ja tommonen skootteri ja tämmösiä mopoja. Täällä on tämmösiä mopoja, kun katsoo, että minkälaisia näillä on. Tuolla on paksu prinkaat, sekin on mopo. Siinä on polkupyöräkaverit sitten. Semmosia. Niin, näin tässä on nää mopopojat. No sitten näistä. Täällä jatkuu vielä. Kyllä on paljon mopoja. Nykyään koulussa käydään noin paljon mopoilla. Pitkät rivit on mopoja täällä, nää onkin lukioikäisiä. Siellä on moottoripyörät, siellä on polkupyörä, täällä on polkupyöräosasto ja täällä on sitten mopopyöräosasto. On osasto vähän muuttunut, tonne on vielä joku jättänyt oman polkupyöränsä tonne. On tyttöjen polkupyörä selvästi. Tyttöjen auto-osaston siellä. Tässä kuvassa katselin, on näin paljon moottoripyöriä. Ja nää mopot näin paljon tilaa ja noin paljon polkupyörät. Tuolla on sitten joku tuolla takana reunassa. Semmosia on. Lukio, siinä on. Onko tuo urheilukenttä vai onko se onko yksityinen? Ne ei ne alue. Mennään tuonne pois. Onneksi ne lapset on siellä koulussa tai nuoret tai lukiolaiset, niin sen saa mennä. Tänne. Mikäs koulu täällä? Onko tää joku toinen koulu? Sitten täällä on polkupyöräaika. Tälläkin muutama on täälläkin olevalla on mopo. Onko tää joku yläaste? Kun tässä on... Täällä ei ole niin paljon kuin lukialaisilla paljon enemmän mopoja. Täällä on 5 mopoja ja lopulla on polkupyörä. Mikähän siinä on muuten idea, että kaikki pyörät on tämmöisessä kasassa. Ja mitkä sitä mä ihmettelen niistä asioista. Autoille rakennetaan tämmöiset parkkipaikat. Mut miksi helvetti se ei polkupyörällä rakenneta omaa, semmoista jotain polkupyöräparkkipaikkaa. Semmoista, että pyörät saisi joku oikeesti rivi tai semmoinen polkupyöräterinen, vai onko ne rikotaaks ne sitten, että ne ei pysy paikallaan. Että joku kusipäät sitten rikkoo niitä. Te ymmärrät, tietysti ihan kivestä, ne ei tee semmoisia kiviparkkeja. Mitä laiten kaikki pyörät on jossain saatanan kasas? Tämmönen hirveä reteskä.
kasa. Eihän nyt paljon tilaa vielä, mutta kyllä vähän niin kuin oudon näköistä olla tämmöisessä kasassa. Siitä on hyvä. Joku rosvoki tulee, niin voi heittää kasalliselta pyöriä autonsa takakonttiin. Pysyykö ne turvasta ole? Eihän tässä ole mitään järkeä. Vaikka lukittisikin, niin mitä järkeä tuollaisessa kasassa pitää? Ei ymmärrä. Pitäisi olla joku edes suojallisempi paikka tuolla. Talvellakin tuossa kaikki tuollaisessa kasassa. Ei ole kyllä mitään järkeä. Tuossa ei ole kyllä mitään järkeä. Autoille tehdään parkkipaikkoja, mutta pyörät on tuollaisessa ihmekasassa. Kyllä pitäisi vähän hoitaa siellä Valkealassa se pyörä ja pyörät vähän parempaa paikkaa. Antaa huonon kuvan Valkealassa. Pyöräpaikat, kun se pyöräily ihmisenä, niin kyllä vähän niin kuin katsoo, että voi helvetti sentään te Valkealan kunnan päättäjät. Kun perkele pankaa ne pyörät saatana edes kuntoon, niin antaa aika huonon kuvan tuollainen. Nyt tuli tuonne maailman tietoista. Kaikki hienoja rakennuksia. Autot saa hienot parkkipaikat, saa niin se helvetti pyörillä tekisi jonkun paikan, mihin voisi laittaa pyörät sitten kouluaikana, vaikka olisi auki semmoinen, kun ei ole talonmiehiä enää tietysti koulussa, niin koulu olisi auki semmoinen, mistä milloin pääsisi. Yläkoulu, siellä on yläkoulu, kaikki on varmaan sisällä, kun autoja ei ole ketään. Onko täällä sitten yläkoululaisten parkkialueet, sitten täällä nekin jotkut. Mites nää on täällä? Siellä on samalla tavalla. Kaikki pyörät on sikin sokin. Siellä ei ole mitään niinku telin. Siinä on kuin aita laitettu siihen, joka saa. Nääkin on vähän niinku sikin sokin siellä kaikki. On ne ihme juttu, että nyt saa niinku järjestykseen laitettua silleen, että on sellainen alue, mikä saisi järjestykseen. Pitäisi olla ihan järjestelmä, mutta eikö niin nuori se on sitten on järjestelmällisyyttä. Kun kaikki on semmoisen saatanan sikisokis. Sitten ajan myötä, että tietysti ainoa hyvä puoli, että tuossa ei ole vielä paljon tilaa. Täällä on paljon enemmän mopoja. Tää oli yläkoulu, oliko se alakoulu, se missä oli 5 mopoa. Täällä oli jo enemmän mopoja. Täällä on mopo-osasto ja polkupyöräosasto. Mopo-tyypit on täällä ja polkupyörä täällä puoleen. Ajatellaan, että polkupyörät on paljon tehokkaammassa alueessa, kun taas mopot on vielä noin paljon enemmän tilaa. Sittenkin voisi kaataa noin männit pois ja tehdä siihen semmoinen oikein kunnon parkkialue, semmoinen, mikä laittaisi niihin semmoisiin järjestelmällisiin riveihin. Ne mopot. Ne olisi niinku riveissä, eikä sikin sokin, että kyllä ne tuli tämmöinen ihan, ei niinku osata semmoinen järjestykseen. Vanko tässä sitten parkkialue, mutta ei pidetä siellä parkkialueen. Mä viedään tonne sikin soki. Joo, mennään täältä Valkealasta pois. Kyllä tää on nähty tää Valkeala, niin mennään pois Valkealasta. Kyllä Valkeala on nähty. Mennään sit on muualle. Mennään muualle Valkealaan. Pientyyks tää pois tää Valkeala? Vittu saatana, käänny nyt. Mennään tonne tuohikotiin, missä se on? Tääkös se on? Missä se on tuohikotti? Tää on taas 2G, käännäs ylöspäin. Onko se tuolla? Tuollahan se tuohikotti, eikö sekin ole Valkealla? Tuohikotin kylä, siinä ennen vanha tuohikotti, se oli sellainen baarikin. Onko siellä nykyään enää baaria? Mistä sitten pääsee? Mistä hän saa? Kyllä siinä on tommonen. Kyllä se pitäis periaatteessa tonne mennä. Niin sit saa silti se mennä. No mä meen missähän se tuo hivotin keskustelun toisi. Laita vaikka tohon kohtaan se. Tuo hivotti. Onks tää jotain kauppa tai palvelu? Onks tää kuollut kauan? Siellä on joku polkupyörä. Se on siellä järjessä siististi yksi pyörä. Kolmipyöräinen vai? Tässä joku, mikä siellä on? Neuvola. Neuvola. Mitä neuvokaa nyt mulle, että onko tää mitään kauppoja täältä? Mä oon lopettanut. Tossahan on joku ollut joskus. Kauan sitten näyttää ihan kuin se joku liikehuoneista ollut kauan sitten. Lopettanut toinen. Luulisi, että tämmöisestä tuohikotin taivaskin joku kauppa. Mä käykö ne Valkealassa kaupassa vähän pitkään. Siinäkin on niinku joskus ollut joku kauppaliike. Että tossa niinku näyttäisi semmoset, joka on lopettanut toiminnansa. Ei oo enää. Onko tuolla?
Tuo on vähän nykyaikaisempinäkin, ei siinä oma kotitalo. Sitä on mitään kauppoja. Sitä on ihan kuollut tää tulee. On tää koulu täällä. Tuo on joku paloasemana tää ollut. Että ihan paloasema toi. Tornista päätelee. No se isot ovethan siinä on. Joku halli siinä paloasemaan, mutta mites täältä? Onks tää joku kerrostaa? Tämä. Kaukalo onks se koulu? Missä ovat kaikki? Missä ovat kaikki? Tai siis tonne tieli pääsi. Missä on tuohikotettujen taajaman kaupat? Mistä on yhtään kauppaa? Ihmisen ruokahalla. Sitten on näitä kauppoja, tuossa on, se oli neuvola. Jos tää päin. Minä yritän löytää edes yhtä jotain kauppaa. Ai saatana, kun tää lähtee. Siis aina se lähtee tuolla. Kun yrittää jotain päästä vähän kattoo tosta. Nyt kun kattoo täältä, että siellä on joku raktori, niin silloin siellä, siellä on jotain puita. Sahatta, joku sahatoimintaa. Onks täällä sitten? Siinä on ollut joskus kans joku liike, että se on varmaan lopettanut, siinä on sulkenut ovensa se kiipi pystyssä. Ei sitä ole yhtään kauppaa. Näyttää vähän huolestuttavalta. Ei tää ole yhtään kauppaa tää tulee. Ei tää ole mitään. Iso tie tulee sitten. Mitäs se lukee? Mikkeli 72 Kouvolla 34. Niin 34 kilsaa tulee ajaa lähinnä kaupalle. Mennään syös. Mennään kattoo, eiks tässä ole tosiaan mitään kauppaa tässä. Tässä on mit, tässähän on joku bisnes. Onks tässä, onks tossa joku kauppa? Onks tää joku liitty, onks siinä joku? Siinä on polttoaineasema. Semmonen löytyy. Sentää. Polttoaineasema löytyy. No siellähän on, voi jotain kauppapalveluja olla. Kyllä on siis polttoaine. Siellähän onks toi joku marketti. Kato, siellä on marketti. On niin sentää täällä kauppa. Minä en oo huolestunut, että eiks täällä ole yhtä kauppaa. Se on täällä nykyään bensa-aseman yhteydessä. Siellähän ihmiset saa, siellä on tuo, siellä on multaakin. Tuohikotin bensa-asema jo. Se on varmaan, onks tonne, pääseeks tonne päin. Meneeks tää tie jo, pääseeks mä tonne. Kato perkulle, että mä pääsen tättiin. No, vielä lisää. Hyvä. Pääsen vähän lähemmäksi tuohon. Sieltä pääsee ohjeltaan vielä tänne pihaa. Tämähän on jännä. Pääsee tää katto. Siellähän on market ja appelsiinia ja meille saat bonusta. Minkähän firman kauppa tää on? Onks se tää ABC-myymälän kauppa? Joku marketti nyt, että minkä? Siinä ei haluta kertoa sen, mutta onko siinä sitten nimi sitten? Market, siinä lukee. Tonne. S-kauppa. Näkyy se olevan, kun S-etukortti on. S-kauppa. Siinähän on marketti. Hyvä juttu, että tuohikotin ihmisilläkin on ruokakauppa. Se on hieno. Nyt voidaankin sitten hyvin omaa tunnella, mikä kääntää tosta pysty suoraan siellä. Nyt on väärinpäin. Pohjoinen pitää olla, mä tuon punainen pitää olla pohjassa. Tossahan on kauppa. Kolmekki D-nä. Tossa päästään lähemmäksi. Tossa noin. ABC tuohokottihan se lukee. Ennen tässä oli sellainen kahvilabaari tässä keskustassa, mutta se on lopettanut. Mutta onhan tossa marketti, niin antaa sen tänä olen ihmisen. Sitten varmaan se saa siitä kun tossahan on toi Vekarajärvi tossa, missä se tossa tässä on. Onko tää Vekarajärvi ja tää tässä? Eikö täällä ole Vekarajärvi? Kääpälä, niin Kääpälän kylä. Onko se Kääpälä se kauppa? Onhan siinä Kääpälän kauppa. Pääseekö tuonne? Se olikin Kääpälä, joka tuohon kotissa. Vau, onhan tää vieläkin. Toimiiks tää? Hohoho! Kääpälän kauppa toimii vielä. Siinähän on Kääpälän kauppa. Palvelemme maanantais perjantaisin. Tää on sitä, en tiedä palveleeko nykyään kuin 7 vuotta vanha kuva. Maanantais perjantaisin 10.17 ja 9.14 lauantaisin. Kääpälän, siinä on Savonlinjayhtiön autokin. Se on pikku Savonlinjan linja-autot pysähtynyt siihen kaupalla.
Minä yritän päästä, mistä se kauppa? Miksi? Ai se on noin kaupana. Meni vivahti vaan. On... No niin, tästä me päästään ehkä... Vähän lähemmäksi yritän päästä tonne. Se laajennettu tänne se käypämän kauppaan. Tänne on laajennus tänne päin. Oho. Joo, se on penkki kiinni. Siinähän on Käypälän kauppa. On, en tiedä onko toiminnassa enää nykyään, mutta silloin on toiminnassa. Mennään sitten taivaalle, kun mä en yritys päästä vähän tässä. Miten katsotaan vähän kääntää tätä karttaa, niin se on pohjoispuolella. Tossa on Käypälän kauppa ja Käypälän koulu ja sitten täällä on sotilasalue. Mennään tonne ylöspäin. Tässä on sitten sotilasalue. Se on Vekajärven varuskuntan rakennuksen. Vekajärven varuskunta, niin kuin lukee. Varuskuntasairaala. Aika moni on käynyt Vekajärven. Mullakin sukulaisia käynyt täällä. Itse en ole käynyt täällä. Mua. Muissa tulisi. Joo. Siellä on semmoista. Täällä on tämmöistä. Joku lampi vankin. Vasikka saari siinä on ihmistä, se on kuvampi. Tämmöstä täällä on vähän on lumista. Ja miltä päivä tänne ei pääse luonaan lähikuvaansa. Pääsen niinku sille, kuinka lähelle antaa. No ei tää kuin 50 metriä asti. Toki on sotilassa, mutta toki on ampumalla. Joo, tää on vähän tämmöstä. No, se oliko se tässä se, kun se on tuohikontti. Tässä tää. Tuossa on Vekajärven leijona katering. Katering, siinä on joku ravinto. Onko se joku tommonen? Siihen saa. Tänne ei varmaan pääse. Ei pääse. On joku ravinteellisia. Se on ruokala. Uudoja. Sotilasajoneuvoja. Tätä hallia. Tuo huonompi joku huonompi. Tuossa on huonompaa kuvaa, ettei vaan pitäisi liian tarkkaan näe, mitä siellä on. No joo, mitäs sitten vielä täällä? Mikäs toi paikka? Onko se joku lentokenttä? Tossa. Mitä risteys? Selänpään lentokenttä. Onko en ole koskaan kuullutkaan. Selänpään. Kouvolan seuran ilmailuyhdistys. Selänpään lentokenttä. Vai semmoista. Mikäs me sitten jättäydytään tässä Valkealassa sitten? Mikäs me mennään sitten Valkealassa. Kouvolassa. Joku me otetaan tässä. Otetaan me tohon Korja. Onko Korja? Korja tätä vaikka. Mä en oikein tiedä, onko Korja. Mennään siihen Kuusankosken ja Kouvolan väliselle sillalle ja sen sillan päälle ja tähän sillan päälle. Tää yhdistää Kouvolan ja Kuusankosken toiseen ja me katsotaan tässä Kymijoki, kun tää on muistan tuolla päin. Tuolla tuossa on hieno tommonen suihkulähäri ja tämmösiä kuvanäkymiä sitten vaikka tässä lopetellaan. Tämä video tässä nyt tämä Kouvolan tutustumisretkimatka, mikä edes pieni palahan tässä pystytään näyttämään, mutta vähän kuitenkin, pikkusen avartaa matkaa. Ja joo, tässä on mennytkin tämä puoli tuntia justiin sopivasti, niin tämä videon numero oli 788 keskiviikkopäivältä 25.1. ja oltiin vierailulla Massikan tutkimusreittissä Kouvolassa tällä kertaa ja mehän aina on eri paikkakunnissa. Nyt ollaan käyty kaupunkeja ja vähän pienemmissä kaupungeissa, isommat on jo käyty, ainakin osa niistä ja tultiin Kouvolaan. En tiedä missä ollaan seuraavalla kerralla, mutta en ole päättänyt vielä, mutta jossain päin Suomea ollaan sitten taas, jossain käydään jonkun paikkakunnalla ja ehkä joku katsojista asuu Kouvolassa tai siis tarkoitan ja tivaista asuu Kouvolassa, katsojista tivaista. Mikäs tää tuli? Säilytön värimaa, mikä tää on? Säilytön nykyinen värimaa, mutta kysyn.
Älä kysy. Nyt pois täältä häirittämästä. Nyt tota noin, niin Kuusantie on tässä. Joo. Tämä video siis oli numero 788 ja Massikan tutkutetkijät Kouvola 11. No niin, Massikan kuusus kiittää seurasta ja näkemiin.